Golf Expo 2013, ensimmäinen päivä perjantai. Jopa yllättävän paljon vilinää täällä. Yleisö on löytänyt paikalle. Ja mitkä asiat on kiinnostunut? Mitä kaikkea täällä on ollut tänään? Erityisesti Golf Digest lähipeliareena luonnollisesti kerännyt porukkaa paljon sinne, sillä siellä pääsee kokeilemaan oman lähipelituntumaa. Sitten simulaattoriareena, jossa Aki Kuivaniemi järjestää simulaattorilyömistä, kisoja, painaa tiitä. Ollut tosi iso spektaakkeli. Ja välineet. Välineet kiinnostaa aina. Laitetaanko uudet mailat tänä vuonna bagiin vai eikö laiteta? Täällä nyt pääsee hypistelemään ja kyllä tuntuu, että porukka ottaa siitä ilo irti. Nyt mennään katsomaan ja kuuntelemaan, mitä kaikkea messu näyttelijäasettajilla on kerrottavaa. Golfbalanssiosastolla tuntuu olevan aika hyvä vilske. Joel, kerrotko, mitä porukka tulee ostamaan ja mikä kiinnostaa tänä vuonna? No, lähinnä nyt noit viime kauden poistotuotteita saa puoleen hintaa. Eli tekstiiliä ja kenkää lähinnä. Niitä menee tosi paljon. Ja hanskaa, palloa, kaikkea tämmöistä pientarviketta. Ja sitten tietty noin tämän kauden parhaat uutuudet, eli driverit aika lailla. Mistä täällä kysellään eniten? Mikä on se ehkä se kuumin tuote kaudella 2013, mistä porukka haluaa tietää? No ei vielä tässä vaiheessa perjantai iltapäivä vastaan. Ei ole vielä semmoista selkeää ykköstä, mutta eiköhän se huomen viimeistään ole selvillä. Sami Övermark Golfliiton osastolla. Teillä on Herra Hakkaraista muuta tänä vuonna. Kerrotko vähän, millaista ohjelmaa järjestätte golfareille? Joo, eli tässä messuilla niin meillä on vähän Herra Hakkaraisen green card, eli meillä tämä juniorit green card tuli ja sitten puettiin se Herra Hakkarais-hahmoksi. Eli se on käytännössä alle 10-vuotiaille suunnattu. Sitten toi vanhempi tai vanha green card, junior green card, sopii sitten myös sitten vähän vanhemmille. Mutta meillä on tuossa vähän puttipaikkaa ja sitten junnuille pikkusen snäkigolfpaikkaa ja noin poispäin. Sitten meillä on tänään lanseerattu toi jäsenetuohjelma. On täällä aika isosti ja sitten myös golflehti on jonkun verran esillä myös. Okei, millaisista asioista suomalaiset golfarit haluaa tulla liiton kanssa juttelemaan tällaisessa tapahtumassa? No aika paljon nyt mulle on tullut aika paljon palautetta antaa meidän lehdestä ja kilpailusta ja sitten tietysti kysymään Herra Hakkaraista ja jäsenetuohjelmista. Hei, supertä! Peter Erofeev, sä oot löytänyt itse golf-messuilta tälleen perjantaina. Mitä kaikkea sä teet täällä? Isäs on nakittanut mut sippaamaan junioren kanssa, että todennäköisesti tuun saamaan aika kovaa kyytiä. Ja sitten totta kai luonnollisesti Audi ja kohdasettiin ja sitten tätä näin, niin ollaan täällä edustamassa. Okei, sä oot ehkä vasta tulit aika äskettäin, mutta huomioita, mitä sä oot tehnyt näistä messuista? Paljon porukkaa heti tähän aikaan, nehän on vasta avautunut. Tosi paljon porukkaa, mikä on tosi, tosi mukavaa. Mutta tämä on vissiin se sesonkin aika nyt, että just nyt porukka tulee ja hauskaa, että varmaan aika success. Okei, miten sä oot itse täällä? Onko porukka tullut pyytämään nimmareita ja saako tulla? Ei, niin kukaan nyt niin muuten nimmareita pyytäisi. Korhonen on tuolla noin, siltä voi pyytää. Sellaista oli golfmessuilla tänään. Tapahtuma oli, ihmisiä oli varsinkin alussa erittäin paljon, loppua kohde tietysti vähän hiljeni, niin siellä taitaa porukka olla jo perjantai vietossa. Huomenna lauantaina messut lähtevät käyntiin kello 10 ja loppuvat kello 18. Tänään positiivisimmat asiat oli varmasti Golf Digest Arena, siellä erittäin hyvää meininkiä. Simulaattori Arena keräsi paljon lyöjiä, range, välinepuolet. Ja GoGolfin oma talk show, erittäin hyvä keskustelu, käytiin Teemu Tyrry ja Mika Pantsari kanssa golfin nykytilasta ja tulevaisuudesta. Hyviä näkemyksiä luvassa myös huomenna, jolloin kaksi talk show -tapahtumaa. Tulkaa paikalle, mielenkiintoisia vieraita, mielenkiintoisia aiheita. Ja Go Expo tosiaan, goexpo.fi, täällä on myös paljon kaikkea muuta kuin golfia, joten täällä nähdään.